autoa ja sekavaa. Pelattiiks? Vai onks tää Heinola? Ette kuolleet, mutta voidaksenne jäädä veljenne luo? Liitteessä 3 on klausuuli, jonka mukaan kantaja, eli minä, pelaan kanssanne shakkiottelun hengestänne. Shakki on outoa. Osaamme tammea. No tammea sitten. Miksei Afrikan tähti tai Monopoli? Jos voitan, vakko seuraa minua. Jos te voitatte, niin te 3 pysytte yhdessä aina. Sovittu? Suostumme. Suostua on väistyä. Väistyä on antaa tilaa takana tuleville. Henkesi on kuin henkäys tunkiolta. Ruuan tähteet ovat tarttuneet hampaisiisi. Pääsemmekö alkuun ennen kuin seuraava jääkausi alkaa? Pau, tosi makeeta! Voitko muuttaa ne virtuaalitodellisuuteen? Liikuttakaa vain vapaasti ensin. Minulla ei ole väliä. En ole hävinnyt otteluakaan sitten aikojen alun. Milloin se oli? Taisi olla tiistai. Aika harva tietää sen. Siirtonne. Miltä kuoleminen tuntuu? Aika tylsää. On jo hymissu kaikki veisut. Nuijat! Pesenkin surkeat pikkuhamsterit! Kato, se on Heikki Hietamies! Missä? Ops, sori, erehdyin. Oli kiva pilvi. Sun vuoro. Taidat olla pulassa. Miten minä teen? Sinuna siirtäisin tohon ja tohon. Ehkä siirrän tähän. Arvaa kuka? Esko Aho? Ei. Riitta Uosukainen? Ei, sinne päikää. Se sillanpää! Ei, tirkistit. Voitettiin, mutta pistikkelä hanakasti vastaan noin kirjaimellisesti olemattomaksi epähenkilöksi. Luin ton Annasta. Joo, hävisit ja sopimus pitää. Joten vahvistetaan asia. Sanoin, jos voitatte, saatte olla ikuisesti yhdessä. Joten Jakko ja Dot Warner, julistan täten teidät menehtyneiksi. Laaki ja Vaina! Lähteekö tää vedellä pois?